spot. Imbalarssin. Joo. Pakko koittaa. Tämä menee epätarkoitus joka kerta, kun erä vaihtuu. Tämä grafiikka. Jossain vaiheessa, mutta tota... Suomen painimestari. Mitä? Otan kolmea. Joo. Ja muusta. Oi, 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 oi. No niin.
Tää meni sit kolmelle erilliselle. Risto! Sellaisen söit. Ruotsalainen comeback. Hei! Siihen olisi saanut UF3 kyllä. En ehkä saa koskaan tietää. Ruotsalainen comeback. Painelin noppaja. Ja. Ei, mitä tää? Painia. Aaaa, ai nyt näytän! Noni. Comebackin aika! Laitaanko tässä? Ei vai. Ei et saa halua. Oon ihan Lars! Hei! Hei! Mitä? Aha.